suunnitelma. Sinä sanoit, että me ollaan koko. On tunneksen aika. Ai mitä? Nyt jo? Kyllä. Täällä on ammattilaista asiaa. Tää on nopeata torjunta. Miehet, käynnistäkää moottorinne. No niin, se on menossa. Paikoillanne, valmiinanne. Ja sieltä lähtee liikkeelle. Arvoton vauhti. Aika, mikä on loppu? Mihin te jäätte? Leevi pakko, mitä ilmettä Leevi? Sun pitää heittää takaperin. Yksi pallo koriin siitä viivan takaa. Ja Leevi ykkösellä. Ei mene. Kumpi saa aikaa? Ei raudoissa ole. Ja Jesse sai korin, Jesse pääsee jatkamaan. Seuraavata kangaalla. Tule. Ei Raila. Ei juma. Ei. Ja Leevi saa jatkaa. Nyt on Markulla kiire. Meillä on kavereilla etumatka. Ei mene. Taistele Markku. Ei. Se jatkuu tänne päin. Seuraavata tankaalle. Teillä pitää seuraavaksi vetää 20 euroa. Ei pidä. 20 euroa, joo. 20 euroa. Saattaa mennä. Don't